Viime viikko oli oikein epäonnen viikko. Kelasta tuli kirje, että asumistuki on lakkautettu, kun ei ole tehty sitä vuositarkastusta. Ja kaikkein hauskinta siinä on se, että ne ei ole edes pyytänyt tekemään koko vuositarkastusta. Siitä pitäisi tulla muistutus aina niin kuin vähintään kuukautta ennen, kun se tarkastus pitäisi tehdä. Ja nyt mulle tuli siitä ilmoitus, että tarkastus on tekemättä ja tuki on lakkautettu. Ja se ilmoitus tuli mulle 2 päivää ennen kuin se tuki piti olla mun tilillä. Tää oli niin kuin tosi kiva. No ei siinä mitään. Sitten meni kaikki raha-asiat perselleen, tietysti totta kai. Tehtiin se hakemus. Ja nyt ne ei voi käsitellä sitä, koska just nyt Sami aloitti työt. Ja niiden pitäisi saada se hiton palkkalaskelma sinne niin kuin ennen kuin ne voi tehdä sen päätöksen. Ja eihän Sami mitään palkkalaskelmaa saa tässä vielä pitkään aikaan, kun se on vasta aloittanut siellä töissä, niin eihän se saa vielä palkkaakaan. Että ihan tosi, tosi kiva niin kuin taas Kela toimii ihan niin kuin hito hyvin noi systeemit siellä. No ei siinä mitään. Tiistaina meidän piti sitten mennä lääkäriin, kun mä tuossa jo viikon köhin keuhkojeni pihalle hirveä yskä ja köhä ja kaikkia kivoja allergiaoireita, niin sain sitten tiistaille vihdeen viimein saatiin varattua niin kuin aikaa, että päästään menee sinne. Niin eihän mä sitten päässytkään sinne lääkäriin ollenkaan, kun pikkujätkälle nousi kuume aamulla, annettiin sille lääkettäkin sitten, kun huomattiin, että se on ihan kuuma. Mitattiin sen lämpö, se oli 38,6 ja annettiin lääkettä. Ja sit meni joku 20 minuuttia, niin sit se sai hirveän kohtauksen ja lähdettiin ambulanssilla sairaalaan taussiin. Siellä oltiin sitten koko loppupäivä, että en päässyt itse sit lääkäriin ollenkaan. Ei siinä mitään. Pikkujätkä saatiin sitten onneksi kumminkin kuntoon ja saatiin sille lääkkeet kotiin, että jos tulee uusia kohtauksia, niin saa siihen kohtaukseen sitten lääkkeen. Ja sitten koko loppuviikko sitä pidettiin särkylääkkeellä sitä kuumetta alhaalla, ettei se saisi uusia kohtauksia ja tällainen. Eikä siinäkään vielä kaikki. Sitten keskiviikkona, kun oltiin ensimmäinen päivä taas kotona sen sairaalareissun jälkeen, niin sitten alettiin miettiä, että missähän meidän kissa on, kun ei sitä ole näkynyt vähän aikaa. Te ei ollut koko päivänä näkynyt missään. No sitä sitten etittiin ja ihmeteltiin siinä ja sitten löysin sen tuolta kuolleena. Saatiin sitten, Sami kävi sen illalla vielä hautaamassa sitten ja torstai-aamu alkoi sitten mukavasti sillä, että kerrotaan lapsille, että kissa on kuollut, että se ei ole tulossa enää takaisin kotiin. Että ei ole kissaa enää ja sitten no isompi jätkä tietysti nukkui koko loppuviikon huonosti, kun se säikähti sitä pikkuveikan sairaalareissua niin kauheasti. Ja sitten tuli vielä se kissan kuolema siihen, niin nyt se luulee, että kaikki kuolee. Se kyttää koko ajan perään, jos koirakin on pihassa, ettei se vaan lähde siitä mihinkään, että nyt se kuolee, jos se ei heti näe sitä. Ja sitten torstain jatkui kanssa oikein hienosti. Saatiin vihdoin viimein hiirenpoikasia. Niin se alkoi hienosti, poikaset syntyi ja touhus siellä hirveästi ja näin. Ja sitten myöhemmin kun kävin katsomassa, niin se emo oli pistellyt ne poskeensa siellä. Että se niistä poikasista. Yhden puoliksi semmoisen raadellun löysin sieltä, mikä vielä oli elossa, mutta eihän sillekään nyt enää mitään voinut. Ei siitä ollut enää miksikään. Että ne poikaset meni sitten siinä.
Ja sitten, niin, sitten että silloin tiistaina, kun jouduttiin lähteä sen sairaalaan, niin meillä oli tarkoitus vielä Samin käydä tekee autoremonttia, että saadaan toi auto katsastettua. Kun siitä loppuu leima tämän kuun lopussa. Oliko se joku 25. päivä tai jotain. Niin, niin eihän sitäkään saatu sitten tehtyä sitä autoremonttia, niin sekin viivästyi sitten. Ja sitten se täytyi sopia uusi aika. Ja sitten silloin torstaina Sami tuli kanssa itse kipeäksi ja tuli töistä. Ei vaan keskiviikkona, koska torstaina se ei mennyt enää töihin. Torstaina se meni sitten lääkäriin, kun keskiviikkona se tuli töistä, niin sille ei lähtenyt ääntä enää ollenkaan. Se puhui semmoista ihmepihinää kuuluvaan, kun se tuli kotiin töistä ja ei lähtenyt ääntä ollenkaan. Ja sitten illalla silläkin oli sitten jo kuumetta, niin torstaina se kävi sitten lääkärissä ja sitten se oli koko viikko semmoista ihmehäslinkiä. Jätkä riehuu tuossa tuon kärpäslätkän ja munakellan kanssa. Se on kattanut, kun Niin se on kattanut, kun Sami on lätkinyt hyttysiä tuolla kärpäslätkällä täällä, niin se menee nyt täällä pitkin kämppää sitten ja huitoo tuolla kärpäslätkällä menemään. Niin. Että semmonen oikein kunnon epäonnen viikko sitten. Meni kaikki niin kuin, kaikki mahdollinen mitä tapahtui, niin meni niin kuin päin persettä. Ja sunnuntaina käytiin sit vihdoin viimein päästiin käymään kaupassa ensinnäkin. Ostaa lisää ruokaa, kun jääkaapista kaikki loppuu ja sillä lailla ja sitten no niin, sain melkein kärpäslätkästä naamaa, niin terve vaan. Niin ja sitten niin käytiin sitä autoa laittamassa, joo. Pakoputki saatiin kuntoon, jes. Ja sit varattiin tämän viikon tiistaiksi, eli eiliseksi. Sitten katsastusaika sille autolle. Saatiin se vihdoin sunnuntaina kuntoon. Tai kuntoon ja kuntoon ei me laitettu, kun se pakoputki ja kaikki loput jätettiin niin kuin odottamaan, että katsotaan nyt, mitä siellä katsastuksessa sanotaan, että tuleeko sieltä semmoinen 5 kilometrin pitkä vikalista vai ei, että laitetaanko sitä edes koko autoa enää niin kuin sen kummemmin. Niin, Sami varasi se aja. Ja sit kun se oli varannut sen, niin sit mä illalla muistin, että ei hitto, että ei me voida siihen aikaan sinne mennä tiistaina, kun on Jarpan päiväkodissa se keskusteluaika. Semmoinen palaveri päivähoidosta ja muista näistä lapsen kehitysasioista. Niin Sami joutui sitten vielä soittamaan sinne, kun sitä ei saanut netissä, kun sen varasi se aja. Niin sitä ei saanut sitten netissä muutettua sitä aikaa niin kuin enää. Et sinne piti sitten ihan soittaa ja siirtää se sopia uusi aika. Joo, no se saatiin nyt sitten siirrettyä onneksi. Ja eilen päästiin sitten käymään siellä katsastuksessa ja melkein kaikki loput rahat menikin sitten siihen, mitä oli. Ja nyt täytyisi huveta sitten hitsaan sitä autoa, että saa sen kuntoon. Ei sieltä onneksi mikään hirveä kilometri pitkä vikalista tullut, mutta hitsattavaa löytyi sen verran, että pitää viiä uudestaan se sitten näytille, kun se on hitsattu. Katsotaan nyt, koska sen kerkiä joku hitsaan. Tässä on nyt sitten kuukausi aikaa laittaa se ja viiä niin kuin uudestaan, että saa sen sillä, oliko se 25 euroa se uusinta näyttö vai mitä se, siinä luki siinä lavussa jotain semmoista. Ja sit niin. Et siihen mennessä se pitäisi saada niinku laitettua ja käytettyä näytöllä. Ai niin, sekin meni vielä oikein hienosti, kun toi pikkujätkä nyt oli tietysti kipeänä. Sillä oli yli 38 astetta kuumetta koko viime viikon sitten.
Paitsi sitten viikonloppuna se rupesi vihdoin rauhoittua sen verran, että niinku pystyi tekemäänkin jotain. Niin, sillä oli yksivuotis neuvola torstaina varattuna. Sen piti saada yksivuotisrokotukset, mutta eihän niitä voinut laittaa, kun se oli niin kipeä. Nyt meillä on sitten parin viikon päästä uusi aika sinne. Parin viikon päästä on sitten uusi aika sinne, että jos saataisiin sitten ne rokotukset. Tässä kamerassa on jotain paskaa vissiin. Onko toi joku valo? En mä tiedä. Hei, älä sota sitä. Niin. Voi laittaa se sulle pyöriin kohta. Pikkujätkä kantaa täällä lastenleffoja mulle. Laitetaan pyöriin ihan kohta. Ootat hetken, niin laitetaan. Joo. Mutta ei siinä varmaan sen kummempia sitten. Viime viikko oli niinku ihan yhtä perseilyä, että meni kaikki, niinku, kaikki mahdollinen meni perseelle ja mikä ei onnistunut ja näin. Mutta tämä viikko on nyt alkanut ainakin vähän paremmin. Nyt toi keittiövalo loistaa mun naamaan tosta. Olkoon. Ihan sama. Olkoon. Joo. Tai ei siinä. Toivotaan, että tämä viikko nyt sujuisi vähän paremmin ja ei tulisi enää mitään hirveämpiä katastrofeja tässä ja sillä lailla, mutta tässä oli nyt tämmöiset pikaiset kuulumiset sitten. Pikaiset. Tässä on mennyt 12 minuuttia, kun mä oon pälpättänyt tässä. Joo, en viitsi tätä ruveta leikkailemaan mitään. Pistän tämän suoraan tämmöisenään teille sinne, että koittakaa kestää mun leikkaamattomia videoita. Videoita, niin. Mutta toivottavasti teillä ei ole ollut yhtä kauhea viikko. Tää olisi mennyt vähän mukavammin ja sillä lailla. Katsellaan sitten taas seuraavilla videoilla ja näin jatketaan. Moi moi!